Thank you.
Helsingin musiikkitalossa ja vieläpä Radion Sinfoniorkesterin konserttisarjassa on poikkeuksellisesti kuultu pianistia soolorisitaalissa, mutta millaista pianistia? Loistavaa 25-vuotiaista Sanjin Chota. Äskeinen juuri päättynyt konsertti on Magnus Lindberg-festivaalin avajaiskonsertti otsikoltaan Mustavalkoinen rakkauteni. Ja konsertin päätösteos oli Franz Listin sonaatti H-molli. Sävellys vuosi 1853. Eteläkorealainen Sang Jin-cho on RSO:lle tuttu vieras. Hän soitti täällä joulukuussa orkesterin solistina Sergei Rahmaninovin toisen pianokonserton. Ja keväällä hän soittaa sekä orkesterin kanssa täällä Helsingissä että Japanin kiertueella Sergei Prokofievin huippuvaativan toisen pianokonserton. Tässä juuri päättyneessä resitaalissaan hän on soittanut Wolfgang Amadeus Mozartin, Franz Schubertin, Alban Bergin ja Franz Listin musiikkia. Franz Liszt oli omalle sukupolvelleen ennen muuta ylivertainen virtuosi aikansa, ellei kaikkien aikojen paras pianisti. Vielä vanhuuden päivinään hän keräsi ennennäkemättömät yleisöjoukot, missä tahansa suvaitsikin esiintyä. Elävän kuvan Listin soitosta saa maalauksen.